Monta strokea teillä on jo? 8. 7. Nyt oli 8. 8. Jee! Turpa kiinni! Elä viitti, mä lennän jonnekin vitun perseeseen ja nyt mä pieräskelen. Ei! Voi vittu. Ei! Pierut pois! Kuikkee. Oh. Mulla on... On okei. Mä vahingossa sammutin konne mun parhaan. Ei jumalauta. Olari nelari. Mä kostan sulle. Sä itelle laita. Unnuke activated tornado! Ehkä mä otetaan vähän aikaa tää myrsky laantuu. Cool. Kattokaa missä mä oon vielä. Se on siinä. Mikä on holari? Mikä on holari? No holari Eikö vitaa. Aaronkaan päässyt alkuun luoja? Tapaa. Mä just pelasin Ota maalin. tästä. Ota vielä jää. Ota jää. Ei vitsi. Siis mä just pelasin itteni maaliin, niin nyt mä spawnasin uudestaan. Papa, I could have my Gucci on. I could have my Louis Vuitton. Funny even if there's nothing on. That I met you look. Met you look. Yeah, I look good in my West. En mä ollu sinne menossa. You idiot, you imbecile. Ok! Aika vittu! Ei vitsi. Kuka laittoi ton tuule? Minä? Okay. Auto. Kaikki mentiin alas. Mitä helvettiä? Holari, What the holari! fuck? Hetkinen. Nice. Hetkinen. Holari, Holari molari. Noniin Ronja. Jaron jala. Kyssätkää. Ja holari molari. Ei. Hiljaa. Mikä toi kulma oli? Otei! Oh, tape. What? Almost molar, molar. Almost holari molari. Ei Tää tarvi on valehua. holari molari mappi. Oh. Oh my Ei tää on god! mahdollista. Randomilla vetti. Otin riskin. Siksi kannattaa sijoittaa bitcoiniin. Ei, olen Aaron Hyrkäs. Sijoitin bitcoiniin. Ei jumalauta. I'm the winner. Älä pii. Oikeesti vitun. Ei se vaikuttanut, ei se vaikuttanut teihin. Aha. Mitä tapahtuu? Oh. Ei! Kuka laittoi tämmösen? Ei saa laittaa tämmöstä. Siis se tuli se piti ottaa suhuunkin. Tää on kiusaamista. Oi, nätti. Aaron! Ei oo totta! Kuinka monta te oikein laitoit? Joo. Oh. Mitä kaikkea tässä tapahtuu? Power move. Ei totta, hei! Hold in when. Ei. Ei. Vittu mä kusin itteni vaan. Oh my god, just. Ei ollu ees paha. Paari. Kakkaa. Ei jumalauta. 5 lyöntiä lyönyt ja alus. Oikeesti. Ei! Jopa! Ja tuossa tuo vitun juu. Ja pieros. Joo, tää oli kyllä kiusausroundi. Tuli ihan pirusti. Niin just. Oh my god.
Suotana! Voi vittu. Oi, vittu Aaron. Oi. On ihan vitu hauskaa. Voi vittu. Ei. Oh my god, se tulee. Ei. Kiva taas pyörivä juttu. Älä tule Ui etään. kauhe, sä vähän nyt säikäytit meikä pojan. Vittu. Varmasti. Juuso, kyrpä olet. Mutta mä oon vaan parempi! Kyrpä siis. Okei. Mitä se tapahtuu? Tiedätkö mitä tässä tapahtuu? Sä oot ällä. Vittu. Älä sano vielä. Remember my name. Puis. Ei tällaista. Puis. Oikein. Sonne joutu. Aika vittu molemmat. Holy fuck. Mitä vittua? Mitä? Sinä tuulee. 10. Onko se vika? Oi vittu. Et. Mä sanon et. Hyväksyn. Onneksi en Hyväksyn. ole kuunnella siellä. Total 6. Oho. Jeesus. Jeez. Jees. Miksi? Miksi sinä valitsit sen lihavan karhun? If there is a hole, there is a hole. Miksi sä puhut vaan englantia?